Asioilla on tapana järjestyä, mutta ne järjestyy paremmin, kun ne on varmistettu ja voi huokasta siinä. Minä olen Riitta Pajari ja jalkojen hoitaja. Mulla on myös sitten tämmöinen, mä sanon harrastusammatiksi, esinesuunnittelun ja valmistuksen ohjaava artesaani. Mä otin MySafetyn palvelut käyttöön ihan sen takia. Sitä joskus on vähän horisko, että jos jotain sattuu, niin tietää, että ne kortit voidaan sitten kuolettaa ja laittaa uudet vireille. Minulla on ID-turva, korttiturva, sulkuturva ja kodinturva. Siinä vaiheessa, kun mä huomaan sen, että nyt on reppu kadonnut, silloin mä voin soittaa sinne ja ilmoittaa, että nyt on käynyt tällä, että passit, kortit, ne kuoletetaan ja laitetaan uudet hakuun. Mä oon tyytyväinen, mä oon erittäin tyytyväinen. Se on huomattavasti rauhallisempi olotila silloin, kun ei tarvii miettiä, että mitä ihmettä mä teen. Ensimmäinen puoli tuntia, kun sen havaitsee, niin se on ihan, että jos olisi huono pumppu, niin se seisahtuisi. Sitä varten, että tämmöisiä turvajärjestelyjä on. Kannattaa ottaa MySafety. Kun sä et itse pysty tekemään yhtään mitään, niin anna sellaisten ihmisten tehdä, jotka osaa sen. Ne osaa sen hommansa. Mä sitä hintaakaan pidä pahana. Minkä turvallisuuden tunteen se tuo? Pelkästään se turvallisuuden tunne on jo olemassaan sellainen, että sitä kannattaa maksaa.